kirjan yksi ominaisuus on se, että mä en kun ole tehnyt hirveätä eroa niin kun runon ja proosan välillä. Et musta tämä seuraava teksti voisi olla ihan hyvin niin kun veistetty johonkin proosarunon kokoelmaan. Sivullinen kuoli, kun kuljettaja leikki Facebookissa kesken ajamisen. Sivullinen vei kuorma-auton kuljettajan hoitoon. Sivullinen mittasi sykkeen 35 kertaa minuutissa. Hengitys 5 kertaa minuutissa. Sivullinen, nimi Sakari, asuinpaikka Joensuu, elämänkatsomus ja filosofia, ortodoksi, koulu ja opiskelu, Joensuun yliopisto, popsi, mua, musiikki, Black Sabbath, muut, parta. Sivullinen kirjoitti, jostain syystä vituttaa kaikki murteet, joissa verbit lopetetaan kirjaimeen N. Esim. Lähin aja autoa. Lähin ajaan autoa. Sivullinen piti rattijuopon paikallaan poliisin tuloon asti. Sivullinen ilmoitti 61% kohtalokkaista rakennuspaloista. Sivullinen esti lompakkovarkaan aikeet Lahdessa. Sivullinen yritti auttaa. Ammutti jalkajousella olkapäähän. Sivullinen poistui paikalta. Re. Miksi Sivullinen ei puutu pahoinpitelyyn? Tästä lähin, jos näin somalin raiskaamassa, en aio puuttua tilanteeseen, koska kyse on työperäisestä kulttuurin rikastamisesta ja ymmärrän, että raiskaaminen kuuluu niiden kulttuuriin. Re. Miksi Sivullinen ei puutu pahoinpitelyyn? Pitääkö sitä jäädä odottelemaan sitä poliisia, jos on saanut väkivallan loppumaan vaikkapa yhdellä huolellisella alakoukulla tai potkulla päähän? Sivullinen, Tomlinson ja lupaa tappaa. Sivullinen lopetusilmoituksessa. Liian monen kylähullun, säätäjän, hörhön, friikin, skitson, hiipparin, häirikön, avohoitopotilaan, rasittavan nilkin, myymällä varkkaan, monomaanikon, idiootin, töykeän moukan, varttihullun, puolihullun, täyshullun ja haisevan kirjan hiplajan vuoksi myymällä on suljettu. Kaikkia muita asiakkaita Sivullinen kiittää lämpimästi. Sivullisuus on tunne siitä, että uskot ihmiseen ja aina petyt. Sivullisuus on tunne siitä, että muut ihmiset ymmärtävät korkeintaan vain itseään. Sivullisuus on tunne siitä, että olet muista riippumainen, mutta sitä ei voi sovittaa. Sivullinen mä harhailen ja luulen, etten ole mistään mitään mieltä, kun en koko ajan potki muita mun tieltä. Sivullisuus ja anonymiteetti ovat tärkeitä kaupunkielämän suomia etuja. Kotikaupunkini Helsinki on aika sopivan kokoinen tässä suhteessa. Todella suurissa kaupungeissa, kuten vaikkapa Lontoo, New York ja Pariisi, voi elämä olla liian monelle liiankin sivullista. Sivullisen loppuhuipentumassa, papin ja Mersaltin vuoropuhelussa, päähenkilö kertoo, ettei usko Jumalaan, mutta ei sitä varsinaisesti kielekään. Sivullisuus korostuu joulun virsissäkin. Enkelit ja paimenetkin saavat paikkansa, mutta Joosef mainintoja ei virsistä löydy. Joosefin sivullisuus näkyy evankeliumin kerronnassa myös siinä, että ainuttakaan hänen lausumakseen merkittyä sanaa ei ole säilynyt. Joosef kelpaa esimerkiksi joulunvieton kanssa kamppaileville miehille. Kauko Keränen, Urjalan seurakunta.